Millä se tuntuu, kun kroppa ei olekaan koko ajan väsynyt. Vähän ehtii nyt sitten tekemään lämpösopeutumista puoli tuntia yhtäjaksoisesti saunassa. Olotila on heikko. Jos nyt ihan rehellisesti sanotaan, niin kesä jatkuu ja seuraava kisa on sitten Paavonurmi Games Turussa. Ja siellä jos jossain toivoisi kyllä olemansa parhaimmillaan, että sitä varten on tässä nyt viimeiset valmistelut meneillään, että tervetuloa vlogiin. Hei kippari! Etsinnät ovat viimein tuottaneet tulosta ja vlogin 100 jakson spesiaali on paikannettu. Se on säilytty laatikkoon, jonka GPS-jäljet johtavat hipposhalliin. Epäilemme laatikon olevan piilotettuna radan kaarteen alle. Tehtäväsi, mikäli otat sen vastaan, on hakea 100 jakson spesiaali ennen kuin kaarteet lasketaan alas. Onnea matkaan! Tämä viesti tuhoutuu 5 sekunnin kuluttua. Lieshamnin kisan jälkeen tässä tuli nyt pieni tauko kisoista. Silleen ihan tarkoituksella, että kerkisi pikkusen fokusoimaan tuohon Paavonurmi Gamesiin ja sen takia esimerkiksi jätin ton Lahdenkin GP nyt sitten välistä, että kerkeä saamaan tän tauon tähän. Eihän tästä nyt siltikään mikään turhan pitkä tästä tauosta tullut, mutta silleen kerkisi yhden niin selkeästi kovemman treenin tuossa tekemään ja siihen valittiin nyt sitten pitkät ylämäet, mitkä tein Saarijärvellä. Ja se kyllä siis kulki hyvin se treeni, että kyllä tässä niin kunnossa pitäisi olla. Et nyt tässä kisat lähestyy silleen, että olisi aika tehdä avaustreeniä ja sinne on tässä justiinsa sitten matkalla. Että nythän tänä kesänä on Jyväskylässä tilanne, että toi Harjun kenttä on remontissa, että sinne ei koko kesänä pääse juoksemaan, että vaihtoehdot on joko Palokan kenttä tai sitten Vaajakosken kenttä. Ja molemmat siis ihan hyviä, mutta osittain senkin takia, että ne on myös aika niin kuin tiheässä käytössä sitten noilla JKU-ryhmillä, niin ajattelin silleen, että jos tänä kesänä sitten ajelisi sitten enemmän vaikka tonne Äänekoskelle sitten tekemään treeniä. Että se on kuitenkin Jyväskylästä tosi lähellä, että sinne on nyt matkalla. No niin, se on Turkuun saavuttu, tai tarkemmin ottaen Naantalin, että meillä on tänä vuonna nyt sitten kisahotelli täällä Naantalissa. Ja heti kun saapui, niin kävi tuossa mediatilaisuudessa ja nyt mä oon sitten täällä Muuminmaan saaressa lenkillä. Rontti tuijottaa meitä. Se avaustreeni, minkä tein Äänekoskella, niin kuuli kyllä hyvin ja muutenkin tässä on ollut kropassa semmonen kiva kepeys kyllä ja just nimenomaan semmonen, mikä niinku tässä kisakaudella toivon mukaan aina sitten löytyy, että harjoituskauteen verrattuna, kun siinä on koko ajan semmonen harjoituskuorma vähän päällä, niin siinä on niinku koko ajan kroppa vähän väsynyt, niin nyt sitten tässä kisakaudella sitten sen saa tuntea silleen, että millä se tuntuu, kun kroppa ei olekaan koko ajan väsynyt, vaan löytyy sitä kautta sitten semmonen ihan uusi vaihde sitten niinku tekemiseen ja tällä hetkellä just on semmonen niinku tosi niinku herkän tuntunen se kroppa ja sen takia tulee just semmonen fiilis, että niinku oikein odottaa sitä, että pääsee siihen kisaviivalle. Etkö siirtäisi ihan pikkuisen ahteriasi? Koittaa vaan keskittyä niinku siihen, että tää on ennen kaikkea mahdollisuus nyt juosta hyvin. Että siihen kaikki fokus, että sitä on turha ruveta miettimään silleen, että mitä jos tää meneekin huonosti, vaan tässä kohti mietitään pelkästään sitä onnistunutta suoritusta. No niin, toiveena oli päästä vlogille, niin onko jotain terveisiä vlogille? Tsemppi kisa. Kiitos. Lähdetään antaa kaikki radalle.
Eihän toi 33750 mikään huono tulos ole, mutta totta kai oma tavoite oli paljon korkeammalla. Että kyllähän tuohon joka tapauksessa on silleen pettynyt, varsinkin kun ei siihen top 8kaan nyt tuossa päässyt. Kaiken kaikkiaan tuntuu, että ne palaset on olemassa siihen, että pystyy juoksemaan ennätyksen. Et nyt vaan sitten vaaditaan se oikea kisa, missä ne palaset sitten loksahtaa kohdalle. Seuraava yritys siihen on nyt sitten Kuortaneella. Siellä on juhannuskisat sitten tässä joku muutama päivä välissä, että seuraavaksi sitten tuossa vistaa siellä. Tein kevyen verran, kun saavuttiin tänne ja sitten vähän lepäilin tuossa päivähuoneessa, minkä olin saanut sitten. Ja tulin takaisin tähän hallille, kun ulkona on tosiaan sen verran kylmä, että tässä on kiva ottaa eka pientä lämpöä. Mutta ajattelin, että kuitenkin menen uloskin myös tekemään kyllä verkkaa, koska siellä loppui sade nyt. Että viileys ei ole paha, sade itsessään ei ole paha, mutta sitten jos on ne molemmat, niin sitten se alkaa vähän haittaamaan. Mutta nyt tosiaan sade loppu, niin siellä on varmasti ihan hyvä keli juosta. Ja kyllä niinku Kuortaneen yleisöä voi luottaa, että niitä ei pikku tämmönen kolea keli haittaa. Että siellä on kuulemma hyvin kuitenkin yleisöä paikalla myös. Vauhiaallisesti ihan toi nyt ei ollut mikään semmonen niinku kisa, missä nyt varsinaisesti ennätyksiä juostaisi. Ehkä varsinkin meidän 1100 metrin väliaika, niin siinä kohti oltiin niinku kyllä perässä siitä, miten tavoiteltiin, tai että siitä niinku pystyisi silleen niinku oikeasti koviin aikoihin juoksemaan. Viimeinen satku nyt sitten oli semmonen semivahva, ei nyt siinä saanut kuitenkaan sijoja nostettua, mutta kuitenkin semmonen ihan hyvä niinku viimeinen vääntö siihen loppuun, mutta niinku, jos nyt ihan rehellisesti sanotaan, niin kyllähän tässä niinku vähän tulee semmoista huolta siitä, että ei niinku ihan ei löydy semmoista loppuvahvuutta, mitä niinku parhaimmillaan on ollut, mitä niinku vaikka viime kaudella paljon oli. Totta kai se niinku sitten saa just miettimään, että mistä se oikein johtuu, ja sitä mä en oikein osaa sanoa, että mistä se johtuu. Mä uskon, että tässä kohtaa se pitää totta kai jaksaa uskoa siihen, että se on hyvin pienestä kiinni, että se nimenomaan sitten natsaisi silleen. Ja just se viimeinen vääntö, mikä sitä puuttuu, että se on se, mitä tässä niinku vielä kaipaa. Että seuraavaksi tässä on sitten reissu Madridiin. Siellä on Euroopan joukkuemestaruuskisat sitten, missä mä juoksen 800 metriä ja 1500 metriä. Eli tulee siis kauden ensimmäinen 8 tulee nyt sitten siellä. Kippari, kuuletko? Havaitsimme juuri, että jokin pitkään viivästynyt purkuprojekti on laitettu hippoksella käyntiin ja koko halli räjähtää pian. Nyt pidä kiirettä tai 100 jakson spesiaali on mennyttä. Madridissa tosiaan, missä on seuraava kisa, niin eilen kun oli 9 astetta lämmintä tuolla Kuortaneella, niin mietti just silleen, että niin, siellä tulee sitten olemaan 30 astetta lämpimämpi, että en tiedä. En ole varmaan koskaan kisannut niin kuumassa. Vähän ehtii nyt sitten tekemään lämpösopeutumista tälleen niin kuin juhannussaunaa vähän pitkittäin. Mä oon kuullut silleen, että hyvä semmoinen lämpösopeutumistreeni on sitten, että on puoli tuntia yhtäjaksoisesti saunassa, että kuulostaa vähän semmoiselta jonkin sortin ihmiskokeelta, niin pistetään koe sitten käyntiin. Noniin, puoli tuntia. Tää kuva on sen näköinen, että tää ei tarvitse blurrata niinku jälkeen. Sanotaan, että ehkä just nyt tässä puolivälin kohdalla tuli semmonen ensimmäinen fiilis niinku silleen, että no, että tässä vaiheessa voisi ehkä lähteä uimaan niinku normaalisti, mutta mehän ei ole normaalisti. No niin. Ei enempää. Ja ei muuta kuin seuraavat 15 minaa. Niin 9 minuuttia jäljellä. Nyt on niinku, viimeiset pari minaa on ollut vähän semmonen niinku, sanotaan, että epämukava jopa olla, että jos istuskeltais vähän iltaa ja tässä kohti olisi ehkä vähän semmoinen, että nonni, olisikohan se vilkutteluaika, mutta... Ja sit joku sanoo, että vielä yhdet löytyy. Vielä yhdet kuulee.
Okei, ollaan viimeinen 5 minuuttia jäljellä ja nyt ahdistaa. Niin. Suorastaan vähän ahdistavaa, että meinaa huivata. Sä etit sä yhtään tätä, että miksi me tehdään tää? Koska mä oon alkanut miettiä sitä myös. Minuutti jäljellä. Olotila on heikko. 4, 3, 2, 1. Ja sit me ollaan ollut puolella. Se oli tiukka. Hynysen Esalle viestiä, että toivottavasti tää toimii. Lämpösopeutuminen jatkuu. Nyt on pari kertaa käyty saunassa ja pihalla on semmonen keli, että se ei kyllä yhtään auta nyt tähän lämpösopeutumiseen, niin pitää sitten mennä pipo päässä matolle. Mulla on talvellakaan ollut varmaan millään kelillä näin paljon päällä kuin tällä hetkellä. En voi suositella kenellekään. En toisaalta voi kyllä suositella sitäkään, että lähtee 40 asteen helteeseen kisaamaan. En ole kyllä koskaan ollut näin isossa hotellissa, mikä tää on. Tänne mahtuu kaikki 16 joukkuetta tähän samaan hotelliin. No niin, viidennysliivit laitettu päälle ja kohta lähdetään alkuverkkaamaan. Hirveästi en aio alkuverkkaa muuttaa, että alkuverkan alkuun tulee silleen normaalisti just se 10-15 minuuttia kevyttä hölkkää, niin kyllä nyt tulee olemaan enemmänkin just se 10 minuuttia, että ei niin sitä ainakaan yhtään pitkitä, että sen verran muuttaa, mutta muuten tekee kaikki samat. Odotukset tuohon 8 kisaan oli semmoiset, että varsinkin kun britti oli ennakkoon niin kova, niin mä ajattelin, että se lähtisi vetämään vauhtia siinä silleen, että siinä niinku taisittaisiin muustakin kuin sen B-erän voitosta, että saisi niinku semmoisen ajan, joka tosiaan pärjästä A-erääkin vastaan, mutta eipä siinä lähdetty mitään hurjastelemaan. Et ensimmäinen kierros oli mulla 54,5, että aika rauhallinen ja sitten tosiaan toinen kierros tultiin nopeampaa sitten, että mä sanoisin, että mun tulos on niinku ihan ok just siihen nähden, että toi vauhdinjako meni just tommoista, että lajiterveistä puhutaan negative split 8, jossa juostaan tolleen niinku jälkimmäinen kierros nopeampaa kuin se ensimmäinen, mikä tosiaan ei ole 800 metrillä semmonen niinku optimaalinen vauhdinjako, jos halutaan niinku hyvää tulosta. Ja ehkä varsinkin kun sitten vielä ottaa siihen huomioon sen, että paitsi että mulla oli se toinen kierros tosiaan nopeampi, niin myös juoksen toisen kierroksen aika isolta osin kakkosrataa siinä, että ei niinku taktisesti onnistunut ihan silleen parhaalla tavalla, että jouduin taistelemaan sen verran, että ei löytynyt niinku paikkaa sitä sisäradalta, mutta se minkä toi kisa nyt ainakin silleen kertoo, että niinku potentiaali on kyllä juosta paljon kovempaa kuin toi. Kyllä täällä kuuma on ja varsinkin nämä ensimmäiset minuutit, kun astutaan bussista pihalle, niin tuntuu semmoiselta, että tää tuntuu vähän niin kuin semmoista överikuumalta. Sama se oli ennen 8 kisaa ja kyllä sitä vaan selvisi sitten. Ja jos vanhoihin merkkeihin on uskominen, niin tästä ei ole myöskään mikään hirveä vauhtikisa tulossa, että taktinen kisa 16 juoksijaa, niin se niin kuin lähtökohta on se, että tää ei tule olemaan mikään niin kuin helpoin kisa, että varmasti aika hektinen 1500 metriä on luvassa, mutta ei mitään, tää on niin kuin siinä mielessä tosi arvokasta treeniä just nimenomaan siihen, että tässä nyt sitten katsotaan vähän, että mitenkä onnistuu se, että saa asemoitua itsensä tuossa ryhmässä ja
strategiat on luotu nyt tohon, että katsotaan, pistetään kaikki peliin. Kato, Rinne karkaa siitä ja vähän kumpuroitiin vierellä, niin Joonas ottaa kärkipaikan. Kipparikalli näytti, että siellä on pinaatit tarjolla nyt eturivissä. Siihen näin, että tosiaan odotin tästä tosi semmoista levotonta Tonni Vitosen kisaa, niin tää onnistui kyllä taktisesti tosi hyvin, että sain vältettyä noi kaikki ison ryhmän levottomuudet. Että suunnitelma oli se, että otan heti alkuunsa hyvän terävän kiihdytyksen, millä sitten pääsi hyville sijoille, enkä myöskään sitten säikähdä sitä, että jos sillä terävällä kiihdytyksellä päätyy ihan sinne kärkisijalle asti, niin kuin nyt päätyi. Danielson sinne sitten pian ottikin kärkipaikan ja itsellä oli siinä niin kuin rauhallinen paikka sitten seurata perässä. Ja oikeastaan niin kuin läpi kisan voi sanoa, että oli niin kuin taktisesti ihan onnistunut kisa, mutta ei vaan niin kuin sitten viimeiselle kierrokselle löytynyt ihan semmoista niin hyvää kirivaihdetta kuin mitä toivon. Hyvin sai kyllä handattua myös ton kuumuuden, että totta kai sen kanssa sai olla niin kuin tosi tarkkana, mutta oikeastaan enemmän kuin toi kuumuus, niin varsinkin kisan aikana tuntui toi ilman kuivuus. Että mä kuulin siis, että toi kosteusprosentti olisi ollut joku 11, ja se kyllä myös tuntui niin kuin hengityksessä. Että ihan niin kuin Tonni Vitosen kisan aikana niin mentiin niin kuin ensimmäistä kierrosta, ja siinä niin kuin sen aikana jo tuntuu silleen, että suu on ihan kuiva. Näin se on, että 100 vlogijakson kunniaksi nyt on mahdollista ostaa Joonas Rinne merchia. Nämä painotukset on mun itse suunnittelemia ja löytyy teepaitaa, hupparia, hattua. Fanituotteet on myös sitä, mitä multa on kyselty tavaksi tukea mun tekemistä, ja sitähän nämä totta kai myös on. Että suuri kiitos teille katsojille, ja pistetään käyntiin tästä myös arvonta, että vlogilla on 100 jaksoa. Kommentoi tähän alle sun suosikkihetki sieltä ja voit voittaa tämän paidan. Et ei muuta kuin tästä fanituoteostoksille, ja me nähdään seuraavassa vlogissa. Kippari kuittaa.